TPS-valmentaja Henri Jussila Tepsillä. Tällä viikolla vähän erilainen viikko-ohjelma joukkue suuntaa Eerikkilään 3 päivän leirille. Kerros, mitä tuo leiri tulee pitämään sisällä. No joo, tulee sisältää 3 harjoitustapahtumaa ja sitten treenimatsi Viro pääsarjan joukkue Tallinna Kaleviin vastaan. Ja ennen kaikkea paljon aikaa jengin kanssa yhdessä myöskin. Niin tosiaan joukko on tässä talven aikana vahvasti uudistunut niin pelaajien kuin valmentajien osalta, niin varmaan ryhmädynamiikan kannalta tärkeitä juttuja tämmöiset leiritapahtumat. Ehdottomasti, että yritetään ottaa kaikki irti siitä ajasta yhdessä myöskin niin kuin jalkapallokentän ulkopuolella. Siellä on paljon saatavista leirin aikana. No leirin päätteeksi pelaatte harkkapelin Viron pääsarjan joukkue JK Tallinna Kaalevia vastaan. Virossa on tosiaan nyt maaliskuun alussa jo alkaa pääsarjakausi, niin varmaan ihan hyvä kansainvälinen peli luvassa. Joo, odotukset on, että tulee aika kovakin mittari, että oli Viron liigan 3. viime vuonna ja valmistautui kauteen, mikä alkaa jo kohta. Ja niin kuin ihan kirkkaimman tähten Liverpoolissakin pelannut Ragnar Klavan, että siellä on niin kuin laadukkaita pelaajia. No tässä harjoituskaudella nyt vahvasti ajetaan uutta pelitapaa sisään joukkueeseen, niin tässä on varmaan tärkeässä roolissa myös tuommoinen pelien läpikäynti jälkikäteen ja sitten ylipäätään se pelillisen prosessin kehitys ottelulta eteenpäin. Ehdottomasti, että yritetään rakentaa kestäviä asioita meidän pelaamiseen ja sitten niin kuin siitä pystytään sitten kauden aikana tarvittaessa sitten tekemään muutoksia suhteessa peleihin, mutta tällä hetkellä vahvasti ollaan rakennusvaiheessa ja yritetään saada vahvoja yhteisiä juttuja pelaamiseen, jotka sitten niin kestää erilaiset vastustajat tulevaisuudessa. Kerro vähän esimerkkinä nyt vaikka tämä viimeisin Jaro-peli, että miten te olette sitä joukkueen kanssa käynyt läpi? Joo, ensinnäkin aika silleen hyvä reaktio kaikilta, että tappio ei otettu hirveän helpolle. Että oli sellainen yhteinen fiilis siitä, että näin ei saa käydä kotona ja tämä ei ole niin kuin hyväksyttävä tulos ja jokaisella päästöllä maalilla on väliä, että sit niinku isosti pelin kuva oli tosi selvä, että Jaro laittoi ovi kiinni, varsinkin kun sai aikaisen maalin, niin laittoi sitä enemmän ovi kiinni, siinä vaiheessa oltiin hirveästi kiinni, että miten et eteenpäin pakko päästä puhtaasti huomattavasti useammin. Minkälaisia asioita te esimerkiksi videoklippien kautta käytte peleistä jälkikäteen läpi? No yritetään pitää ne aiheet muutamassa tärkeässä nostossa, että ensimmäinen ehdottomasti, että lähempään pitää pelata sitä Jaron muotoa, jotta sieltä saadaan pelaajia irtoa kohti meidän pallollista pelaajaa ja jonkunlaisia pieniä ovia ja rakoja auki, mistä päästään sitten mahdollisesti lyhyiden etäisyyksien kautta eteenpäin. No miten jos yleisellä tasolla puhutaan, niin minkälaista aikaa tämä harjoituskausi on valmentajalle? Tässä paljon kaikkea uutta tapahtuu, että uusia pelaajia tulee joukkueeseen, uutta pelitapaa ajetaan sisään. Joo, siinä on se aika kiireistä, mutta aika silleen rutinoituneet tapoimeen myöskin Miikan kanssa on, että ei silleen mitään jättimuutoksia. Että paljon tietysti tutustumista uusia sekä pelaajia että valmentajia, mutta aika vahvoja käytäntöjä on saatu jo arkeen luotua. Ja sitten niin kuin pelit tietysti määrittää sekä aikataulua että sit sitä, että missä asioissa ollaan kiinni seuraavaksi. Miikan kanssa teillä on jo pidempi yhteinen valmennushistoria. Muuten valmentajat ja joukkueen pelaajat on sulle vielä uusia tuttavuuksia. Pari kuukautta olet nyt tässä valmennushommia Tepsissä tehnyt. Minkälaista aikaa tämä on ollut? No, koko ajan silleen tuntee, että se jengi on yhtenäisempi ja tuntee pelaajia. Silleen aina sinänsä niin kuin helpottaa, että ei keskity siihen niin kuin tutustumisvaiheeseen, vaan ollaan niin kuin siitä syvemmällä ja kaikki tapahtumat, nämä avannot ja muut, mihin ollaan jo päästykin, niin kuin silleen helpottaa sitä puolta ja pääsee niin kuin aidosti keskustelemaan pelaajan kanssa myös, että ne treenitapahtumat on välillä aika kiireisiä, missä ollaan niin kuin kiinni siinä, että ne sujuisi jouhevasti, niin siinä mielessä koko ajan niin kuin helpottuu sinänsä se arki. Mites Jusa, miten sun oma rooli tuossa valmennustiimissä, miten se on nyt tässä ensimmäisten kuukausien aikana muodostunut? Aika selkeä, että niinku jatkuvasti tuotan meille materiaalit, tuotan palaverit, pidän niitä niistä aiheista, mitkä on mun vastuulla. Sitten harjoituksissa on paljon niinku
johdettavia osioita ja suunniteltavaa, vaikka mikä tätä niin kuin isosti tekee. Ja sitten niin kuin selkeästi mun se fokus on siinä meidän puolustamisessa, kun meillä ei ole palloa ja erikoistilanteessa. Siinä mielessä aika selkeä työjako Miikan kanssa on, mikä jatkuu sitten niin kuin edellisiltä vuosilta. Meillä on aika selkeä, me ollaan tehty niin kuin sellainen suunnitelma Miikan kanssa yhdessä että miten TPS pelaa, mutta sitten se elää tosi paljon sen mukaan, että mitä me sitten tarvitaan ja kuinka nopeasti joku vaihe kehittyy ja sitten, että mitä seuraavat pelit tuottaa. Et esimerkiksi Jaro-pelistä voidaan sanoa, että tosi vähän oltiin ilman palloa, mikä sitten meinaa sitä, että munkin fokus on siirryttävä sitten siihen, että miten me yhdessä autetaan sitten meidän pallollista vaihetta. Ja sitten se Jaro selkeästi niin kuin myöskin ohitti vähän niin kuin sen vaiheen, kun pari kertaa menetti omassa boksissa siinä. Siinä, että meidän pressi on näytellyt aika iso osa edellisissä peleissä, sekä PK että Teifi vastaan varsinkin Veritaksella ja tuottanut aika hyvän pelin kuvan meille. Et siinä mielessä meidän niin kuin fokus selkeästi on siinä pallollisessa, mikä ei tuota meille tarpeeksi tällä hetkellä. Seuraava harkkapeli nyt tosiaan perjantaina sitten Eerikkilässä luvassa, niin kuinka paljon te näissä harjoituspeleissä asetetaanko semmoisia tiettyjä tavoitteita, että nyt halutaan nähdä tämän ja tämän asian kehittyvän vai miten se homma toimii? Joo, jonkun verran varmasti ollaan niin kuin silleen suurennuslaisia, mitä ollaan harjoiteltu, että ehdottomasti myöskin, koska sitten se tuo selkeästi sen niin kuin pohjan sille, mitä me käydään seuraavaksi läpi ja mitä me tuodaan seuraavaksi harjoitteluun, se mitä me ollaan jo tehty, että ehdottomasti suurennuslaisia on siinä, mitä me ollaan jo harjoiteltu, mutta oletus on, että tulee vähän avoimempi pelinkuva kuin Jaro, että videoiden perusteella ainakin Kalle vähän korkeammalta prässää, milloin ovi on vähän enemmän auki ja myöskin mahdollisesti sitä meidän prässiä yrittää purkaa.